Valitsemme Suomelle tasavallan presidenttiä epävarmoina aikoina. Monet pohtivat nyt Suomen turvallisuutta, Ukrainan kohtaloa, Lähi-idän kriisiä ja suurvaltojen aikeita. Nämä ja monet muut tärkeät asiat ovat seuraavan presidentin pöydällä. Harjoitteluaikaa ei ole. Kokemus, omat kontaktit ja harkintakyky on valjastettava käyttöön heti ensimmäisenä työpäivänä. Presidentin työssä on harvoin kyse suurista sanoista ja julistuksista. Sen sijaan kyse on usein hiljaisuudessa tapahtuvasta diplomatiasta ja mahdollisuudesta esittää ajatuksia, jotka auttavat konfliktien osapuolia viemään tilannetta kohti aseiden vaikenemista. Siinä työssä on Suomen tasavallan presidentin suurin voima ja mahdollisuus. Presidentin tärkein tehtävä on huolehtia, että Suomessa säilyy rauha. Kun rakennamme rauhaa ja yhteisymmärrystä myös sotien riivaamille alueille muualla maailmassa, rakennamme samalla turvaa ja toivoa myös toisillemme ja ennen kaikkea Suomen lapsille ja nuorille. Presidentin vastuulla on, että me suomalaiset voimme pitää päämme kylmänä ja sydämemme lämpimänä niin kotimaassa kuin maailmalla. Sellainen on presidentin tehtävä. Aloitetaan uusi vuosi toivon hengessä ja uskoen rauhan mahdollisuuteen. Huolehditaan toivosta, huolehditaan toisistamme ja huolehditaan, että kaikki tulevat kohdatuiksi ja kaikki tulevat kuulluiksi. Niin rakennamme yhteistä Suomea.